suosikki-avaruusseikkailijasi. Kokeilen tänään hauskaa uutta juttua, luistelua. Tiesitkö, että luistelen jäätyneen veden päällä? Vesi on hyvin erityistä. Nestemäisessä muodossaan sitä voi juoda. Kaasumuodossaan se on höyryä ilmassa. Kiinteässä olomuodossaan se on jäätä, jolla voimme luistella. Tiesitkö, että maapallon navat auttavat jäähdyttämään maapalloa? Tämä johtuu siitä, että suurin osa jäästä sijaitsee napa-alueilla, jotka ovat kuin maapallon jääkaappeja. Tutkitaan niitä. Matkustetaan napapiirille, pohjoisnapaa ympäröivälle alueelle. Täällä oleva meri on kelluvan merijään peitossa. Merijäätä muodostuu, kun merivesi jäätyy erittäin kylmien talvien aikana. Jos merijäätä ei olisi, aurinko lämmittäisi valtameriä ja maapallolla olisi paljon lämpimämpää. Merijää ehkäisee tätä heijastamalla auringonvalon takaisin avaruuteen. Jääkarhut rakastavat merijäätä, koska se auttaa niitä löytämään ruokaa. Matkustetaan Etelämantereelle, jolla sijaitsee Etelänapa. Etelämannerta peittää jäätikkö, joka on syntynyt vuosituhansien aikana kertyneestä lumesta. 90% maajäästä on Etelämantereella. Etelämanner on pingviineille mukavan viileä asuinpaikka. Ihmisille se on niin kylmä, että ainoat ihmiset ovat tutkimusasemilla lyhyitä aikoja asuvia tutkijoita. Tällaiset paikat ovat maapallolle erittäin tärkeitä. Kun aurinko paistaa, jää jäähdyttää maapalloa heijastamalla auringonvalon takaisin avaruuteen. Täällä on niin paljon jäätä. Mistä tiedämme, paljonko sitä on? Tutkijat seuraavat maailman jään määrää esimerkiksi satelliittien avulla. Euroopan avaruusjärjestön jäätä havainnoiva satelliitti on nimeltään Cryosat. Tutkijat näkevät, kuinka maapallolla olevan jään määrä vähenee vuosi vuodelta, koska planeettamme lämpenee. Sulava jää nostaa valtamerien pintaa. Tämä johtaa tulviin ja ihmisten ja eläinten elinympäristön tuhoutumiseen eri puolilla maailmaa. Jää on maapallon ilmastolle erittäin tärkeää. Mitä enemmän tiedämme jään muutoksista, sitä nopeammin voimme ryhtyä toimiin planeettamme suojelemiseksi. Tänään opimme. Jää on jäätynyttä vettä. Ja sitä on maalla ja meren päällä kylmillä alueilla. Merijäätä muodostuu, kun merivesi jäätyy kylmien talvien aikana. Jää jäähdyttää maapalloa heijastamalla auringon lämmön takaisin avaruuteen. Tutkijat käyttävät satelliitteja tutkiessaan jään sulamista ja sen vaikutuksia. Maajäätä on eniten Etelämantereella. Voin kertoa sinulle lisää uskomattomia asioita maapallosta ja avaruudesta. Nähdään!